järjestimme kilpailun, jossa tavoitteena oli saada jokainen koulun oppilas ja opettaja arvioimaan lasipurkissa olevien karkkien lukumäärää. Tavoitteena oli järjestää koulun arkea virkistävää tapahtumaa, mutta myös toteuttaa tieteellinen koe. Purkki täytettiin karkeilla noudattaen tarkkoja hygieniasääntöjä. Karkkien lukumäärä kirjattiin ylös huolellisella kirjanpidolla. Tutkimusryhmä kiersi luokissa keräämässä aineistoa. Tavoitteena oli, että jokainen vastaa ja tekee itsenäisen ja vakavissaan mietityn arvion. Tämä tutkimuksen vaihe sujuu erittäin hienosti ja hyvässä yhteistyössä. Siitä kiitokset kaikille koekanineena toimineille ryhmille ja opettajille. Aineistoon kertyi yhteensä 290 arviota. Tulokset kirjattiin Exceliin. Voittajakin saatiin selville, palataan siihen hieman myöhemmin. Pyörii. Mun päätarkoitushan ei ollut voittajan selvittäminen, vaan meillä oli tarkoitus kokeilla semmoista teoriaa, joka me nähtiin semmoista tiededokumentissa aiemmin tänä vuonna. Tässä taulukossa on esitetty kaikki 290 arviota suuruusluokittain. Vaakalla akselilla on karkkien lukumäärä ja palkin korkeus kuvastaa tiettyä karkkimäärää veikanneiden henkilöiden lukumäärää. Suositun suuruusluokka oli 650-1150. Vuosien joukossa alle 100 ja yli miljoonan olevat vastaukset, joita voidaan tutkimusryhmämme mielestä pitää mittavirheinä. Vastausten keskiarvo saadaan, kun lasketaan kaikki vastaukset yhteen ja jaetaan summa niiden lukumäärällä. Keskiarvoksi tulee 2929,4 karkkia. Mikä olisi oikea vastaus? Mitä? Kahden karkin päähän oikeasti keskiarvo osuu. Täh? Tässä on taustalla ilmiö, jota on kutsuttu nimellä Group Wisdom, eli ryhmän viisaus. Otetaan riittävän suuri ihmisjoukko ja käsketään heidän arvioida esim. Jotain lukumäärää. Yksittäisten ihmisten arviot menevät pääsääntöisesti pieleen, mutta niin, että väärät arviot kumaavat toisensa. Lopputuloksena arvioiden keskiarvo osuu hyvin lähelle oikeaa. On mainittavaa, että jos muistamme yhden vaikkapa reilusti, alakanttiin menee arvauksen keskiarvo muuttuisi. Tämä tulos on siis osittain myös hyvä tuurin ansiota. Jos kuitenkin arvojen määrä kasvattaisiin edelleen, yksittäisen arvauksen vaikutus keskiarvoon muuttuisi mitättömäksi. Emme voi varmuudella sanoa, että tämä teoria pitäisi joka kerta paikkansa. Jotain perään sinne näyttäisi kuitenkin olevan. Ai niin se voittaja! Kolmanneksi tuli Marko Kotilainen. Toiseksi Katariina Sidorov 8D-luokalta. Ja voittaja on 8B-luokan oppilas Toivo Kaivola. Onnittelut voittajalle! Is that a Sears poncho? No fooling.